Jees, on tota noin niin tullut tässä viime aikoina hankittua kaiken maailman lahjakortteja. Nämä jutun näköjään tai Citydealin, mutta on tämmöisiksi Groupon nimesiksi yritykseksi. Kuitenkin niin mulla on tässä muutama paperi liivaska näitä lahjakortteja. Katsotaan, jos mitä sitä on tullut sitten hommattua. Ensimmäinen on tämmönen tuonne K-Markettiin. 20 euron lahjakortti. Tämä maksoi 10, mutta mä maksuin siitä vaan reilun 4 euroa, kun mulla sattui olemaan PayPal-tilillä rahaa, jonka olin tienannut noista. Mistäs nyt? Siis jostain tutkimuskyselyistä, mihin olin vastannut. Sitten on Pizza Buffettiin. Tämä maksoi 4 euroa. Näitä on 2. Saa mennä sitten miehen kanssa syömään. Ja sitten on Submarineen. Tällä yhdellä saakin sitten 2 henkilöä. 2 salaattia, patonkia tai paniinia virvoitusjuomilla. Ja tää oli joku 9 euroa sitten. Kysäsin tossa äsken kaverilta, että jos se haluaisi ensi viikolla mennä käyttämään tämän mun kanssa. Ja sitten on vielä yksi. Tää on tonne Viikinkiravintola Haraldiin. Ja tällä saa Ukkosen jumalatuurin kilpiannoksen 2. Katoinkin sitten. Se meni tuossa tätä Haraldin sivulta. Se sisältää pariloitua broilerin rintaa, viikinkikastilla siveltyä porsaankylkirullaa ja tervattua lohta, isukkeena 2 perunaa, savujuustoista sekä viikinkien kilpiperunaa, kastia viisauden viinistä ja torvisienistä, hunajaisia juureksia ja ryytimalta sekä kurkkumaan vartijan tartarkastia. Leikki mielellä vatsa täynnä myhäillen heitti Thor viikingeille salamoitaan. Toi voi olla ihan maistuva annos. On tai ollaan kumpikin miehen kanssa aina mietitty, että minkälaista täällä täällä olisi käydä syömässä täällä viikinkiravintolassa. On ihan, löydänköhän mä tästä mitään kuvia enemmän. Siellä on kuitenkin ihan kivan näköistä. Niin. No ei tällä nyt näytä oikein olevan. Tuossa on jotain vaihtuvia kuvia. Mutta tämmönen ravintola. Eipä mulla muuta, ajattelin vaan tehdä tommosen katsauksen lahjakortteihin. Ja tosiaan niin olihan mulla vielä yksi lahjakortti, se oli Face Dealista. Semmonen pizza onlinein. Mutta sitä ei sit tarvinnut tulostaa, kun sen sai ihan suoraan koodin laitettua sinne Pizza Onlinein sivulle. Se tuli 5 euron lahjakortti ja se maksoi 1 euron. Että tulee sitten hyvin pieni hinta pizzalle seuraavalla kerralla. Ihan kivoja kyllä noin tuommoiset diilipaikat. Pääsee sitten syömään noin halvalla. Mut joo. Näihin viikinkitunnelmiin.